Viisautta ammentaa, oppimalla kyllä saa. Ihminen näin sivistyy, kun koulun käyntiin hän keskittyy. Oppi kantaa pidemmälle, kunnian voi antaa hälle. Ylioppilaalle tälle, kun on suoriutunut näin pitkälle. Valkolakki päässä nyt, lukio on päättynyt. Paljon jännää edessä, voi uida kuin kala vedessä. Elämän virta kuljettaa, mukana täytyy polskuttaa. Nauttiakin kyllä kannattaa, olkoon elämäsi ihanaa.